Hyvät kansalaiset, täällä kaupoissamme on tällainen paristojen akkujen palautus. Niitä on myymälän alkuauloissa kautta myymälät on sisällä. Täällä Prismassa on aulassa ja tuolla sisällä batteriosastoilla. Muistakaahan mussukat kierrättää oikein. Sinne niin. Minä kierrätän nyt 2 batteria. Noin. Myös isompia paikkoja löytyy, kierrätyskeskukset, Nekalan hommat ynnä muuta. No niin, olemme täällä Nekalassa. Tää on tämmönen paikka. Tänne voi vähän palauttaa isompiakin tuotteita. Käykää tutustumassa. Myös loistaputket. Autonakut. Täällä on lisäakkuja. Sitten on akkuja, lähinnä niin kuin porakoneen akkuja. Ja sitten on pienkoneiden akkuja. Ja minä kanssa palauttelen tässä näin. Ajattelin palautella 3 kiloa. 3 kiloa akkuja. Noin. Kaikille mussukoille ja uuvatille terveisiä. Kesä alkakoon. Takaa Viialaan kanssa. Topiakselle.